Olarissa on tosiaankin rakennettu silloin niin kuin 70-luvun lopulla Rytäkällä. Sinne muutti tosi paljon just sellaista lapsiperhettä, kenellä on about niin kuin samanikäisiä skidejä. Pienestä pitäen liikkui sellaisissa yli niin kuin parikymmenen hengen porukoissa. Ja 10-vuotiaana näen sellaisia graffiteja, jotka niinku on itsellekin, että jostain niinku spraycan artista tai muista tällaisista. Joo. Näkee, niinku, että nykissä on ollut tollaista. Okei, no onhan totta kai vähän leveliä, mutta silti. Mutta silti, että Suomen mittakaavassa niin se näyttäisi niinku Espoon Olarissa sellaista. Nimenomaan, ja silloin kun me oltiin teinejä ja tänne näitä räppihommiakin vielä, niin meillä oli ihan todella vahva se Olari. Me tehtiin niinku siis, meitä oli just tosiaankin niinku oli iso bändi aina liikkeellä ja just joku 50 tyyppiä, kaikilla on joku Olari-paidat. Tommi Mattila, joka sitten on taas kuvannut meidän kaikki videon, niin silloin oli jo niin kuin kasarin lopulla ja näillä muutamilla muilla tyypeillä Olari Underground Films. Et ei siinä niin kuin Espoota kauheasti huudeltu. Ei ilmeisesti.